kilauksia ylikin. Eli jos teillä on niitä sytkereitä ja niitä tuikkuja ja muita, mitä voisi ruveta nostaa ylöspäin ja rakentaa tänne kokonaisen tähtikartan tänne saliin, myöskin tuolta ylhäällä lehterin. Nyt alkaa näyttää todella hyvältä. Meistä jokainen.
Kiitos. Kiitos, kiitos. Kiitoksia erittäin paljon. This has been a great night. Hasn't it? Yeah. What a grand finale. All right, but I think there's going to be some people coming over to the stage. Let's go and meet them. Yes.